NFL-kauden puoliväli kolkuttelee. Osalla joukkueista on 8 ottelua pelattuna, osalla vasta 7. Mutta voimasuhteista on saanut jonkin sortista osviittaa puolivälissä kautta. Ennen kauttahan selostamme Mika Laurila ennusti yhtä sun toista. Osa ennustuksista on osunut toteen, osa ennustuksista on mennyt ihan päin prinkkalaa. Nyt Mika pääsee arvioimaan loppukauden ennusteita ja voimasuhteita tällä hetkellä. Tervetuloa. Kiitos ja toivotaan, että nyt osuu paremmin kohteeseen. Joskin siellä nyt muutama löytö oli silti alkukaudesta. Puoliväli pelattu noin suunnilleen runkosarjasta. Jyvät on erottunut akanoista, hyvät on erottunut huonoista ja jotkut on paljastunut huonommiksi kuin ovatkaan ja jotkut on ollut yllättävän paljon parempia kuin mitä odotettiin silloin alkukaudesta. Hieno kauden ensimmäinen puoliksi. Niin kausi on saatu kuitenkin suht hyvin vietyä tähän mennessä puoliväliin asti. Minkälainen pöhinä sulla itselläsi on ollut NFL:n kanssa ja minkälainen pöhinä sen sarjan ympärillä pyörii noin yleisesti? No mä oon kyllä niin jotenkin aina vaan rakastunut tähän lajiin, että mähän on ihan aina fiiliksi silloin, kun kausi on päällä. Ja niin mä uskon jotenkin, että Suomessa on koko ajan kasvavissa määrin yhä useampia meitä, jotka ollaan tää laji löydetty ja siihen jääty kovasti koukkuun. Hieno homma, vaikeiden vaiheiden läpi kausi on saatu aluksi käyntiin ja sen jälkeen pidettyä käynnissä ja hienoja suorituksia on nähty kentällä. Tosi makeeta. Mika pääsee kohta enemmän ääneen, sillä meidän ensimmäisenä aiheena on ennakkosuosikit ja ne tähän asti parhaat joukkueet. Let's go, get us one like we ain't never had it. Let's go! Niin, ne alkukauden suurimmat onnistujat, loppukauden ennakkosuosikit. Taustalla näkyy nyt hetkinen 7 joukkuetta, joista 3 on korkeammalla kuin muut. Siellä on Kansas City Chiefs ensimmäisenä Patrick Mahomesin johdolla. Onko se nyt mennyt just niin, että jatkettu sitä viime kauden Super Bowl-huumaa tämänkin kauden puolelle? Joo, ja täytyy muuten todeta, että kaikki AFC-konferenssista vielä nämä suuremmalla olevat. No Chiefs on pelannut hyvän kauden jälleen kerran. Ja tavallaan se oli ehkä se, mitä me osattiin heiltä odottaakin. Siellä on vaan ainoastaan yksi tappio. Ja he on osoittanut kuitenkin, että he pystyvät voittamaan pelejä muutenkin kuin vain hyvällä hyökkäyksellä. Heillä on ollut hyviä onnistumisia erikoisjoukkueissa ja myös puolustuksessa. Et mun mielestä se on semmoinen asia, mikä nostaa Chiefsia tavallaan entistä korkeammalle. Se ei ole pelkästään Mahomes-riippuvainen joukkue. Niin onko se sillä lailla, että Chiefsin moottori on vaan käynnissä ja sillä moottorilla, kun se jurraa normaali tahtiin, niin sillä vaan tulee voittoja? No tällä hetkellä ainakin siltä näyttää. Sitten ei se ehkä kovin onnistuja. Pittsburgh Steelers, milläs näyttää? Big Ben viuhtoo palloa menemään, olkapää on saatu kuntoon tai käsi on saatu kuntoon. Niin, miltä näyttää, kun olet voittanut kaikki pelit. He on se ainoa tappioton joukkue tällä hetkellä. Todella vahva puolustus, erittäin hyvä varsinkin juoksupuolustusta vastaan. Antaa todella paljon painetta vastustajan pelirakentajalle, eli tekee tavallaan vastustajan hyökkäämisestä tosi vaikeeta. Ja sitten taas oma hyökkäys. Roethlisberger on pelannut vähän eri tavalla kuin me ollaan totuttu näkemään. Hän ei ole enää semmoinen pyssysankari, joka roiskii palloa, vaan aika jopa hallittu. Tuskin on koskaan ennen puhunut Roethlisbergeristä tietokonemaisena pelirakentajana, mutta nyt siinä on semmoisia elementtejä. Se on tehnyt hänestä entistä vaarallisemman. Uskaltaako odottaa loppukaudelta, että Steelers on oikeasti väkevä mestarihaastaja? Niin, no heillä on nyt yksi voitto Ravensista alla. Heillä on tällä hetkellä tappioton poppoa tuossa omalla puolellaan, eli tällä hetkellä on kiinni suorassa jatkopaikassa pudotuspelien toiselle kierrokselle. Sitten Baltimore Ravens, miltä tämän tummansinisen joukkueen meno on näyttänyt? Niin, vähän semmoinen, mitä mä nyt sanoisin, Ravens ei ole pelannut huonosti. Ravensilta voidaan varmasti odottaa vielä parempaa kuin mitä nyt on nähnyt. Heillä on ollut vähän vaikeita jaksoja. Tuntuu, että ei Lamar Jackson, viime kauden arvokkain pelaaja, ei kuitenkaan ole ollut ihan niin kuin nostanut tasoaan siinä määrin, mitä mä ainakin itse odotin häneltä, että mitä olisi tapahtunut. Mutta he on hävinnyt vaan nyt tuorempana Steelersille, he on hävinnyt kerran Chiefsille, eli he ei ole hävinnyt ollenkaan huonolle joukkueelle, kahdelle muulle näistä niin kuin isosta joukkueesta. Että kyllä mä nyt uskon, että Ravens tulee menemään tuosta pudotuspeleihin, mutta että toivotaan Ravensin kannalta, että se taso nousee vielä korkeammin. Niin, mutta meinaat, että sieltä löytyisi kuitenkin tämä napsu, että voisi oikeasti lähteä ihan kunnolla käyntiin? No kyllä mä uskon näin. Että siinä vaiheessa, kun se juoksupeli, joka on edelleen todella tehokasta, mutta sen rinnalle vielä pitäisi hyökkäyksestä saada pikkasen niin kuin tehokkuutta siihen omaan heittopeliin, niin kyllä se siitä lähtee. Sitten on noin 4 joukkuetta, mitkä on pikkasen alempana, Bills, Seahawks, Packers ja Saints.
näistä joukkueista, mikä on säväyttänyt kaikista eniten sun silmissä? No kyllä Seahawks on näistä niin kuin ehdottomasti mulle se joukkue. Se on NFC:n ykkösjoukkue tällä hetkellä, hävinnyt ainoastaan yhden ottelun. He on jännä joukkue. Nyt mä äsken puhuin, että joo, Chiefs ja Steelers on todella hyvä puolustus ja näin. Seahawksilla on varmaan tällä hetkellä liigan eniten pisteitä päästävä ja joukkue tai jardeja päästävä puolustus, mutta he on todella hyviä hyökkäämään. Russell Wilson on mun mielestä yksi niin kuin tämän hetken parhaimmista pelaajista, eli Seahawksin pelirakentaja, ja se tapa, miten hän käyttää laitahyökkäjän tuossa hyökkäyksessä, niin se on ilmiömäisen hienoa. Entäs sitten Billsistä, Packersista ja Saintsista? Tuosta nipusta, niin mikä nousee esille? No mun mielestä noista ehkä potentiaalia tasaisilta on eniten Saintsillä, että tavallaan mitä Saints pystyy sieltä ulos mittaamaan. Packers on vähän hyökkäyksessä Aaron Rodgersin niin kuin ympärille koottu aika nimetönkin pakka tietyllä tapaa, joka ei kestä kauheasti loukkaantumisia. Saintsillä on mun mielestä eniten näistä syvyyttä näistä muista joukkueista. Yksi joukkue sieltä puuttuu ja tämän poppon pariin mennään seuraavaksi, nimittäin Tom Bradyhän siirtyi Tampa Bay Buccaneersiin. Mika ennusti, että ehkäpä Buccaneersista tulee pudotuspelijoukkue, ja sillähän se nyt ainakin vakavasti näyttää, että pudotuspeli odottaa. Brady effect has affected us all. On se kova, on aina mieletön. Vanhakin on. Komea kaiken lisäksi, kapteeni Amerikka. Sinne se Brady meni Buccaneersiin ja siinähän kävi hyvin. Tampa Bay Buccaneersiin, toisin sano. Toistaiseksi ihan hyvin. Vielä, ei puhuta vielä imperfektissä, tässä on puolet kautta jäljellä, mutta kausi on alkanut tosi hyvin ja Brady on näyttänyt, että hän on edelleen eliittipelirakentaja. Ei tässä niin kuin miksikään floridalaiseksi eläkeläiseksi hän ei lähtenyt tonne, vaan kyllä mun mielestä edelleen tiettyihin niin kuin tiukkoihin ikkunoiden heitettyjen pallojen kohdalla, niin hän on yksi liigan parhaimmista, joiden mielestä edelleen paras. Niin Buccaneers selkeästi voitollinen joukkue ja siellä on tietyissä tilanteissa, ainakin näin mun silmiin, viime kaudella tai aikaisemmin Patriotsissa, niin Brady ehkä, jos menee joukkueella huonosti, niin hän olettaa, että se voittaa, että siellä ollaan aika rauhallisesti. Mutta nyt on näyttänyt välillä sellaista, että on vähän heitelty tavaroita, kun on menty vaihtopenkille ja otettu sitä joukkuetta siihen niin kuin mukaan. Ja onko tämä nyt ollut vaikutusta, että koko joukkuekin on mukana tässä Bradyn projektissa? No voi olla, että siinä on ehkä tietyt vaikutukset sillä, että hän on täysin uudessa ympäristössä. Siellä on paljon varmasti uusia asioita, uusi valmennus ja tällä tavalla hänellä on paljon totuteltavaa siihen, mutta en mä usko, että sillä muuten niin kuin on sille isommin ollut vaikutusta. Mutta näkisitkö, että Buccaneers on oikeasti ihan top haastaja tällä kaudella? Todellakin on, se on sitä jo nyt. Ja Bradyn lisäksi se, että heillä on nyt nimekkäitä hyökkäjiä paljon, he on itse asiassa heidän hyökkäyksen linja on onnistunut oikein hyvin Bradyn edessä. Ja sen lisäksi hän saa nyt muun muassa vielä laita hyökkäjäksi Antonio Brownin, joka on kentän ulkopuolisista ongelmista huolimatta niin äärimmäisen kova pelimies. Ja siitä mun mielestä se, mistä puhuttiin jo ennen kauden alkuun, Buccaneers on muutakin kuin heidän hyökkäys. Heillä on aivan mielettömän hieno puolustus. Se tapa, jolla he puolustaa ja tapa, jolla nuoret pelaajat on noussut esille siinä puolustuksessa, että sen takia mun mielestä Buccaneers pitää ottaa hyvin vakavasti ja sen takia Buccaneers voidaan laskea ihan Super Bowl-haastajaksi. Yllättäjät tällä kaudella. Ennen kautta saan noit patenttivastauksen, joku lintujengeistä tulee yllättämään. Ja hei, osuit oikeaan, vaikka aika laaja käsit onkin kyseessä, niin Arizona Cardinals
5 voittoa, saman verran voittoa kuin viime kaudella. Miksi joukkue on pärjännyt? Niin, aina kun sanoo lintujoukkueet, niin joku niistä yllättää totaalisesti. Jonkun mielestä Seahawkskin saattaa olla yllättävän korkealla tällä hetkellä. Arizona Cardinalsin mun mielestä hyvyys perustuu tällä hetkellä siihen, että heidän toisen kauden pelirakentaja Kyler Murray on pelannut todella hyvän kauden. Hänelle sinne täsmäaseeksi hankittu DeAndre Hopkins on pelannut loistavan kauden. Heidän juoksupeli on toiminut. Ja mä nostaisin myöskin heidän päävalmentaja Cliff Kingsburyn, joka tätä hyökkäystä ennen kaikkea on ideoinut ja joka johtaa sitä sivurajalta, niin on tehnyt hyviä ratkaisuja. Okei, he on voittanut tietyllä tapaa aika monta heikompaa jengiä, ennakkoon tiedossa ollutta heikompaa jengiä, mutta siellä on muun muassa jatkoaikavoitto Seattle Seahawksista, joka kertoo aika paljon tämän joukkueen potentiaalista, kuten myöskin ensimmäisen viikon voitto 49ersista, että hienojakin päänahkoja on mukana. Onko siinä potentiaalia nousta sinne tästä taustagrafiikasta sinne alemman kastin suosikkeihin, millään mielellä? He pelaa todella, todella haastavassa divisioonassa, jossa kuitenkin niin kuin Los Angeles Ramsilla on mahdollisuus nyt tietysti loukkaantumista kärsinyt. 49ers voi olla vähän ehkä heikompi vastustaja siitä jatkossa, ja Seahawks pelaa siinä samassa divisioonassa myöskin, mutta kyllä mä näen, että Cardinalsista olisi mahdollisuukset nousta pitkälle vielä. Sitten Miami Dolphins, vähän samantyyppinen tarina kuin Arizonalla, eli voittoja alkaa olla saman verran kasassa kuin viime kaudella yhteensä. Mikäs Miamissa noin hyvin toimii? No, Miamissa on ehkä sitten taas toisenlaiset jutut, mitä niin kuin tilastojen valosta jos katsoo. Viime vuonna he päästi varmasti eniten jardeja ja päästi todella paljon pisteitä. Nyt on tällä hetkellä, kun kausi on noin puolivälissä, niin se on Miami Dolphins, joka on päästänyt liigassa vähiten pisteitä. Ja mun mielestä tämä on huomionarvoinen asia. He riistää paljon palloa, he pystyy tekemään tärkeitä stoppeja. Hyökkäyksessä heillä on mielenkiintoinen tilanne. He draftasivat korkealla tulokaspelirakentaja Tua Tagovailoan, joka nyt sitten on ottanut aloittavan pelirakentajan pestin itselleen. Ja Miami teki tuossa bye weekolla kova ratkaisu ja laittoi alkukauden pelirakentaja Ryan Fitzpatrickin sivuun ja lähti tulevaisuuden pelirakentajan matkaa sitten. Onko tulevaisuus jo tällä kaudella läsnä? No, nyt hänellä on yksi ottelu, mikä hän on aloittanut, ja siinä hänellä oli alle 100 heittojaardia. Se kyllä hakee vielä muotoaan, että minkälainen tämä Tua Tagovailoan niin kuin ura tulee olemaan. Hän on vasenkätinen pelirakentaja, että se tekee hänestä jo itsessään mielenkiintoisen. Sitten vielä Carolina Panthers. Miksi halusit nostaa joukkojen mukaan tappiolin saldo? Niin, he ei ole nyt varmaan niitä joukkueita, jotka tulee menemään pudotuspeleihin, mutta mun mielestä Carolina Panthers antaa aika paljon toivoa semmoisille joukkueille, jotka uusii koko valmennuksen, ottaa uuden pelirakentajan joukkueeseen, toki kokeneen pelirakentajan, ja mun mielestä Matt Rhule, Panthersin päävalmentaja, on saanut ulos mitattua tuosta joukkueesta enemmän kuin mitä odotettiin. Christian McCaffrey, heidän ehdoton tähtihyökkäjä, yksi NFL:n parhaista keskushyökkäistä, on melkein koko kauden ollut loukkaantuneena, ja siitä huolimatta he on onnistunut ottaa voittoja ilman, että se tärkein syömähammas puuttuu. Et mun mielestä sen takia positiivinen yllättäjä.